Hyvää iltaa. Tällä hetkellä lumisadealue on liikkeellä Suomen yllä, mutta huomenna se väistyy koillisen ja hetken aikaa on poutaisempaa, mutta sitten lauantaina lounaasta ja etelästä tulee meille taas uusia lumi- ja räntäsateita. Tänään etelästä on meille työntynyt lumisateita ja nyt nuo sateet liikkuvat vähän pohjoisemmaksi ja ajokeli on muuttunut sateiden myötä huonoksi tai hyvin huonoksi. Ja huomenna aamulla vielä lunta tulee. Idässä lunta voi sataa sakeastikin, mutta lännessä sää alkaa poutaantua ja Keski- ja Pohjois-Lappiin nuo sateet eivät taida yltääkään. Aamulla on pikkupakkasta, kaikkein lauhinta on kaakossa. Ja päivällä sitten idässä ja maan keskiosassa tulee vielä lunta, mutta lumisateet ovat liikkeessä koilliseen päin. Etelässä ja lännessä on päivällä poutasäätä. Etelärannikolla lämpötila on 0 vaiheilla, muualla on pikkupakkasta ja illan mittaan sää kylmenee. Oulun läänin alueella sataa paikoin lunta, mutta Lapissa on pääosin pilvipoutaa. Pakkasta on 5 ja 10 asteen välillä. Yön aikana matalapaineen keskus jatkaa matkaansa koilliseen, eli yö on poutainen ja sää vähän kylmenee silloin. Lauantai alkaa poutaisena, mutta etelästä ja lounaasta on tulossa taas uusia sateita. Ja jos Lapissa on joitain selkeämpiä alueita, niin pakkanen kiristyy 10 ja 20 asteen välille. Ja yön aikana sitten etelän sateet liikkuvat vähän pohjoisemmaksi niin, että sunnuntaina päivällä etelässä ja maan keskiosassa tulee lunta. Lounassa ja etelärannikolla voi sataa myös vettä, sillä sää näyttäisi lauhtuvan sen verran. Maan keski- ja pohjoisosassa ollaan pakkasen puolella. Hyvää illan jatkoa. Hei hei!